Mr. Kemba-fied, he's a real oddball. Worse than a granny, he can't play hockey at all. He streams on Twitch, but it's all bad luck. Like Earl Hickey's karma, he's always stuck. Got no skills, can't score a goal, but he stays on the ice. Just taking it. Nyt sitten ehkä tehdään tyhmin niinku ostos taas niinku ihan hetkeä. Otetaan niinku porukka ihan nappailukin jo kortteja. 92, 9%, 16% yli 90, 49 yli 86, 86 yli 83. Mutta vaan kaksi korttia. Eli voi olla, että tulee aika paljon hintaa korteille, plus nämä on untradeable. Mutta mehän testataan nyt nämä teille. Let's go, let's go. Sitten tämä ensimmäinen. Sieltä Noah Hanifin 88. Mitä helvettiä. Joo. Joo. Eikä siinä sitten. Sieltä 94 Caroline Harvey. Eikä siinä sitten. Hyvä settimat. Kun 50 tonnilla voin sanoa, että ihan hyvät settikortit. Että vaikka tästä taas näin 280, niin ollaan jäätun voitolla. Ja sitten vielä toinen. Sieltä sitten Pekka Jormakka, Suomi-tiimi. Ja sieltä John Gibsonin poika. Molemmat erikoiskortteja vielä. Mutta joo, no hyvä, saatiin tämä Jormakkakin meidän Suomi-tiimiin. Wup, wup. Ollaan ihan tyytyväisiä. Sellaista nämä pakat. Älkää nyt ihan lähtekö sellaisilla odotuksilla, mitä tuo eka pakka näytti, että sit se voi olla niinku enemmäkseen kuitenkin tätä. Ei mun muuta tähän. Kitti, moi!